Venäjä haluaa muuttaa merirajojaan Suomen kanssa yksipuolisella ilmoituksella. Tällainen viesti tuli Venäjän puolustusministeriön sivuille myöhään toissa iltana ja se sieltä sitten myös aika nopeasti häipyi. Mutta mistä tässä kaikessa on kyse? Siitä puhutaan nyt Suomen Moskovan entisen uh, suurlähettilään Hannu Himasen kanssa. Ja Himasen kanssa puhutaan myös hänen tuoreesta kirjastaan, jossa hän Arvostele aika voimakkaasti presidentti Sauli Niinistö ja Suomen ulkopoliittisesta johtamisesta. Tervetuloa Hannu Himanen. Kiitos. Joo, eilen tosiaankin ilmoitettiin, että Venäjä haluaa julistaa osan Suomenlahden itäosasta Venäjälle kuuluvaksi merialueeksi. Niin mistä tässä eilisessä uutisessa oli kyse? No itse pidän sitä informaatiooperaationa ja itse asiassa sitä voi pitää myös tällaisena hybriidivaikuttamisena tai hybriidi-sodankäyntinä. Tilanteessa, jossa Venäjä käy oikeaa sotaa Ukrainassa, niin se käy, käy toisenlaista sotaa toisenlaisen keinoin sitten täällä Suomen rintamalla. Että mehän emme oikeastaan tiedä, mitä Venäjä tuolla Suomenlahdella oikeasti haluaa tehdä, mutta on täysin mahdollista, että tämmöinen asia etenee, vaikka se nyt poistuikin niin venäläisestä julkisuudesta. Eli et usko siihen, että kyseessä olisi ollut jonkinlainen vahinko, koska se tai se, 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 julistus poistettiin tuolta puolustusministeriön Minusta venäläiset, Venäjän johto, Venäjän viranomaiset eivät tee tällaisia vahinkoja. Että kyllä se oli hyvin suunniteltu operaatio, näin itse usko. Hyvin suunniteltu informaatio-operaatio. Sotahan on siis aikaisemminkin Alkanut rajojen siirtämisestä. Esimerkiksi ennen Georgiasota siirrettiin rajoja yksipuolisesti ja myöskin Ukrainassa Venäjä toimi näin. Niin kuinka vakava asia on kyseessä? No periaatteessa katsotaan asia sitten poliittisesti tai juridisesti kansainvälisen oikeuden näkökulmasta. Niin Se on hyvin vakavaa. Kysymyshän ei ole siitä, että, että, että olisi ikään kuin kyse jostain hyvin vähäpätöisestä merialueesta, vaan kyse on periaatteesta. Rajoja ei siirrellä yksipuolisesti, se on hyvin yksinkertainen ja selvä kansainvälisen oikeuden periaate, joka on myös, näkyy myös tässä YK kansainvälisessä merioikeussopimuksessa. Ja jos yksipuolisiin rajojen siirtoihin ryhdytään täysin riippumatta siitä, kuka sen, mikä valtio sen tekee, niin silloin se on avoin haaste sekä naapurivaltioille että kansainväliselle yhteisölle laajemmin. Mm. Mihin Venäjä pyrkii sitten? No nyt tässä, jos, jos, ajatellaan nyt sitä eilistä mylläkkää, niin, äh, niin äh, kun sanon, että pidän sitä suunnit hyvin suunniteltuna informaatiooperaationa, niin tarkoitus oli aiheuttaa hämmennystä ja, ja häiritä ikään kuin normaalia poliittista keskustelua, ohjata huomiota yhtäkkiä uuteen asiaan, sen sijaan, että keskustelisimme vakavasti esimerkiksi Ukraina-sotilaallisesta avustamisesta. Eli, eli tällainen, tällainen hämäys ja, ja sekoittamisoperaatio, se on, se on ikään kuin Venäjän toiminnan tavaramerkki. Mm. Muuttaako tämä jotenkin Suomen turvallisuustilannetta? No ei nyt toistaiseksi, että, että nythän niin kuin eilen kuulimme useammankin ulkopoliittisen johdon edustajan suusta, niin tätä nyt selvitetään ja katsotaan, että mitä tuleman pitää. Että, että ilmeisesti Moskovasta saadut tiedot ovat olleet sellaisia, että, että tässä tämä oli virhe tai jotain vastaavaa, mutta, mutta niin kuin sanoin, niin vahingossa sitä ei tehty ja nyt jäämme sitten odottamaan, että että tapahtuuko jotain näiden, näiden, näillä merialueilla Suomenlahdella. Mitä siellä voisi tapahtua? juuri se, että jos, jos Venäjä yhtäkkiä yksipuolisesti sanoo, että vanhat koordinaatit eivät enää ole täsmällisiä ja niitä pitää muuttaa ja, muuttaa sitä ikään kuin sitä peruslinjaa, josta aluevedet, aluevesien laajuus lasketaan, niin tämä on Täysin mielestäni mahdollista ja tietyllä tavalla myös odotettavissa, mutta ehkä eilist, eilisten tietojen valossa se ei, se ei tapahdu heti, mutta se oli tämmöinen pieni, pieni välähdys siitä, mitä tuleman pitää. Venäjällä on varmasti monenlaisia suunnitelmia, ei pelkästään Suomenlahdella, vaan laajemmin Itämeren alueella. Mitä sitten, jos Venäjä alkaa niitä rajoja yksipuolisesti muuttelemaan, niin tässä on kyseessä NATO raja. Miten Naton ja Suomen pitäisi tähän vastata? No tietenkin riippuu nyt siitä, miten asia etenisi, jos se etenisi. Tämähän on tietysti nyt vähän spekulatiivista keskustelua, joka ei välttämättä ole hyödyllistä, mutta ihan yksinkertaiset periaatteet voi todeta, että Ensinnäkin se pitää julkisesti tuomita ja todeta, että tämä on laitonta, emmekä me voi sitä hyväksyä. Me edellytämme, että Venäjä toimii kansainvälisten sopimusten ja kansainvälisen oikeuden mukaisesti. No, vaikka sanomme näin, niin tiedämme tietysti, että Venäjä on nyt vuosikausien ajan viisi veisannut kansainvälisestä oikeudesta. Se on tietoisesti rikkonut lukemattomia sopimuksia ja yhdessä sovittuja asiakirjoja. Eli, eli siinä suhteessa tässä ei ole mitään uutta, mutta me Suomena ja, ja läntenä oikeusvaltioina tietysti emme voi tällaista käytöstä hyväksyä. Jos Venäjä sitten todella ikään kuin yksipuolisesti ilmoittaisi muuttavansa aluevetensä rajoja, joka voisi myös vaikuttaa Suomenlahden itäosissa, olevaan kansainväliseen vesialueeseen, joka on vapaan merenkulun aluetta, niin, niin silloin se e, e, oikean, oikeanlainen reaktio olisi ikään kuin osoittaa, e, e, liehuttaa lippua niillä alueilla, eli, eli viranomaisten aluksilla, olkoon ne sitten laivaston tai ra, rajavartioston aluksia, niin, niin osoittaa, se, se että, että, näitä muutoksia ei tunnusteta, mutta me emme nyt ole vielä siinä pisteessä mm. Uskotko, että siihen pisteessä joudutaan? No niin kuin sanoin, niin, niin, kyllä se on mahdollista tämän eilisen, eilisten tietojen valossa, mutta, mutta voi olla myös, että, että mitään ei tapahdu. Öö, tämmöistä voi tapahtua sitten jossain muualla. Ja tietysti täytyy muistaa se, että, että ne muutokset, joiden yksityiskohdat on todella hämärän peitossa, mutta ne muutokset, joita, joita siinä, siinä vähän aikaa netissä olleessa asiakirjassa ehdotettiin tuolla Kaliningradin ympäristössä, siis jossa, jossa ne vaikuttavat Liettuan merirajaan ja, ja sitä kautta myös Puolaan, koska siellä on hyvin tiivistä myös lauttaliikennettä Liettua ja Puolan välillä, niin siellä ne seuraamukset voisivat olla paljon, paljon vakavampia ja, ja, suurempia mittakaavaltaan, mutta, mutta toistaiseksi nyt tilanne on se, että, että ikään kuin mitään, mitään ei ehdoteta, mitään, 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 muutoksia ei ole vireillä. Minkälaiset ne muutokset, tai seuraukset voisi olla, sanot, että vakavampia tuolla Kaliningradin ympäristössä Liettuan, Liettuan lähistöllä, niin siis, miten vakavampia? siinä mielessä, että jos, Venäjä muuttaa yksipuolisesti aluevesirajojaan alueella, jossa kulkee tiiviisti henkilöliikennettä ja, ja rahtiliikennettä juuri siis Liettua ja, ja Puolan välillä, niin, silloin, tietysti tämmöinen siviililiikenne voikin joutua tekemään siis koska niitä muutoksia ei tunnusteta, niin periaatteessa pitäisi kiinni, pitäisi pitää kiinni normaaleista reiteistä, joita sitten Venäjä, Venäjä taas pitäisi laittomina niin kuin tällä yksipuolisella ilmoituksella, jolloin syntyy tämmöinen hankala, epäselvä tilanne, joka, joka olisi vaarallinen eri tavoin. Mm. Tuo Venäjän puolustusministeriön asiakirja julkaistiin lähes samaan aikaan, kun Venäjä aloittaa taktisten ydinaseiden käyttöä koskevat harjoitukset, niin luuletko, että tällä oli tekemistä tämän ajankohdan kanssa? Enpä oikeastaan usko. Että tämä oli tämä Venäjän, Venäjän sotaharjoitus on ollut pidempään tiedossa ja, ja se on periaatteessa sellainen myös toistuva tapahtuma, mutta totta kai nyt, ö, nyt me joudumme tarkastelemaan tätä Venäjän ö, sotilaistoimintaa myös muualla kuin Ukrainan rintamalla, niin, niin ihan toisesta, toisenlaisen prisman läpi tällä hetkellä, jolloin, jolloin totta kai ö, ydinaseisiin liittyen harjoitustoiminta on myös sitten signaali, jossa Venäjä muistuttaa ydinaseesta ja siitä, että niiden käyttäminen on mahdollista, koska se on ollut koko tämän sodan ajan ja jo aikaisemmin Venäjän politiikka. Kyllä. Puhutaan sitten tuoreesta kirjastasi, missä enkelitkin pelkäävät, jossa on näin päiväkirja katsottu aikaasi suurlähettiläänä ja Venäjän toimintaa siellä siinä vaiheessa, kun, kun tuota, olit Venäjällä suurlähettinänä. Ja kritisoit siinä aika vahvasti presidentti Sauli Niinistä muun mm. muassa ja hänen ulkopoliittista johtoaan siitä, että Suomen Venäjäpolitiikka perustui toiveajatteluun. Niin avatko tätä, miten se ilmeni? Niin ensinnäkin täytyy semmoinen tarkennus sanoa, että tämä kronologia, joka kirjaan sisältyy, alkaa vuoden 20 alusta, jolloin olin ollut jo ö, neljä vuotta eläkkeellä, kyllä. eli, eli se, on, se, on, se on imperfektissä tapahtuvaa kerrontaa, joka perustuu teksteihin, joita kirjoitin tai sanoin juuri niinä ajankohtina, jotka kirjassa esiintyy. Kyllä, ja ne olivat aika stilisoimattomana ky, siinä. Että... Ky, kyllä, eli, eli siis ensimmäinen vuosi oli koronavuosi, mutta sitten 2021 että se, kronologia kattaa niin kuin neljä vuotta vuodesta 2020 vuoden 2023 loppuun. Koronavuoden jälkeen sitten vuosi 2021 oli se vuosi, jolloin sotarumpujen kumu alkoi jo kuulua. Ja viimeistään sitten vuoden 2021 lopulla ää, oli aivan selvää, että niin Suomessa kuin muuallakin, tämä ei ollut yksinomaan Suomen, Suomen johdon ää, ongelma, niin ää, oli harrastettu toiveajattelua. Uskottiin, että Venäjää voisi vaikuttaa. Uskottiin, että Venäjä vain uhittelee ja, ja haluaa jotain, jota me voisimme ehkä tarjota sille ja meidän pitäisi tarjota, jotta Venäjä rauhoittuisi. Mutta, mutta viimeistään joulukuussa 2021 selvisi, että, että Venäjä ei suinkaan vain puhunut, vaan se, se toimi. Sillä oli hyvin sel selkeä suunnitelma. Ja ja tämä äh, sopimusehdotus äh, lainausmerkeissä, jonka he tekivät joulukuun puolivälissä 2021, oli itse asiassa uhkavaatimus, johon länsi ei tietenkään voinut mitenkään suostua, ja joka oli sitten tällainen viikunanlehti tekosyy siihen, että tämä hyökkäys käynnistyy sitten helmikuun lopulla 2022. Kyllä, eli tässä on kyseessä siis tästä vuoden 2021 lopulla, kun Putin esitti vaatimuksia etupiiristä ja Suomen, Suomen pitäisi luopua NATO-optiosta. Ja sitten Putin vaati myös, että kaikkien kylmän sodan päättymisen jälkeen liittyneiden maiden pitäisi luopua NATO-jäsenyydestä. Niin miten Suomessa tähän, tähän suhtauduttiin? No siinä oli, sehän, sehän tuntui olleen esimerkiksi presidentti Niinistölle sellainen, sellainen herätys se Nimenomaan joulukuun alussa jo Putin muun mm. muassa puhelinkeskustelussa presidentti Niinistön kanssa, niin kun Niinistö on selostanut parissa haastattelussa, että hänestä tuntui, että Putin luki paperista. No hän luki sitä Venäjän esitystä tai vaatimusta tämmöisestä sopimuksesta, jossa Yhdysvallat ja NATO, Yhdysvalta ja Naton olisi pitänyt antaa oikeudellisesti sitovat turvatakuut Venäjälle, niin silloin se, ne, tämä, tämä sopimusteksti oli muotoiltu sillä lailla, että se selkeästi su, sulki pois Suomen ja Ruotsin mahdollisuuden liittyä NATOon. Ja se tuntuu ravistelevan niin Niinistöä kuin monia muitakin Suomessa hereille, että, että, tämä, tämähän tarkoittaa sitä, että lännen pitäisi tunnustaa Venäjän etupiiri. Eli tällainen harmaa vyöhyke, jossa, jossa siis, jonne NATO, NATOlla ei olisi asiaa. Ja, se tietenkään ei voi olla hyväksyttävää monestakaan syystä. Natoon liittyneet jäsenet jo, jo siis 90-luvun lopulta lähtien liittyivät siihen omasta palavasta tahdostaan eikä suinkaan minkään amerikkalaisen aggressiivisen suunnitelman ja painostuksen tuloksena. Päinvastoin voisi sanoa näin, että, että tätä prosessia, Naton laajentumisprosessia monin tavoin hidastettiin ja hillittiin koska ei haluttu provosoida Venäjää ja haluttiin varmistaa, Yhdysvallat erityisesti halusi varmistaa, että Venäjän johto tietää, mitä on tapahtumassa ja, ja ymmärtää ja hyväksyy sen. Ja näin oletettiin. Mutta nyt jälkikäteen ö, on selvää ö, ollut jo pidempään, ei pelkästään vasta joulukuussa 2021. Että että Putinin johtama Venäjä ei missään tapauksessa hyväksy öö, sitä, että NATO on, on, on laajentunut. Mm. Ja silloin hän uuden vuoden puheessaan tämän puhelun jälkeen Putinin kanssa, se oli niin, aika vahvasti sanoi, että tätä ei tule tapahtumaan. Ja näihin, näihin tuota, etupiiri, etupiiri, ajattelu, ajattelulle pantiin hantti. hantti. Kyllä, siis hän äh, teki hyvin selväksi, että Natolla on tämä avointen ovien politiikka ja, ja Suomi pitää kiinni oikeudestaan määritellä oma turvallisuutensa ja puolustuksensa itse, aivan niin kuin YK on peruskirja ja ä, Etykin Helsingin päätösasiakirja hyvin selkeästi sanovat. Mm. Oliko se sitten virhe, kun esimerkiksi presidentti Sauli Niinistö piti yllä tätä ja koko Suomen ulkopoliittinen ajattelu perustui tämmöiseen NATO-optioon, oliko tämä NATO-optio sitten virheellinen ajattelu? No se on, se on asia, jota tietysti, siis mä en haluaisi käyttää sanaa virhe varsinaisesti lainkaan ja, ja mielestäni en, en arvostele ketään kirjassa mistään virheistä, vaan, vaan se, on, se on tällaista avointa keskustelua siitä, että mitä tehtiin, miten olisi voinut tehdä ja mitä, mitä ehkä olisi pitänyt tehdä. Että, että sellainen keskustelu minusta kuuluu avoimen demokratian toimintaan. Mutta tämä NATO-optio on hyvin, hyvin mielenkiintoinen kysymys, koska sitä itse asiassa käytettiin NATO-jäsenyyden torjumisen välineenä Suomessa. Se oli hyvin, hyvin, käyttökelpoinen väline siihen, koska siis jo siitä lähtien, kun, kun se ilmestyi suomalaiseen poliittiseen keskusteluun tuossa, oliko se nyt 90-luvun lopussa vai 2000-luvun alussa, jo, se oli muistaakseni lipposen hallituksen ohjelmassa, jos nyt oli ihan väärä, väärässä, mutta lipposen toisen hallituksen aikana niin, niin tämä, tämä nousi esille. Totta kai 90-luku, jolloin mielestäni Suomen olisi pitänyt käynnistää prosessi NATOon liittymiseksi, kun liityimme EU-hun, niin, niin samassa imussa meidän olisi pitänyt ottaa se johdonmukainen seuraava askel. Mutta se oli tietysti näin jälkikäteenkin arvioiden paljon vaadittu, se siinä oli niin kuin, niin kuin ikään kuin liikaa sulattelemista poliittiselle eliitille ja varmaan kansalaisillekin e tilanteessa, jossa, jossa siis Venäjää vielä pidettiin ikään kuin yhteistyöhaluisena ja kykyisenä eurooppalaisena valtiona, jota se sitten selvästikään ei ole. E NATO-option taakse oli kätevää piiloutua. Sanottiin, että olemme, pidämme yllä mahdollisuutta liittyä NATOon, mutta ei nyt, mm. vaan joskus tulevaisuudessa. Yksi hallitus... Eli tämä oli Niinistö piiloutui nato ky Kyllä, ja, ja, ja e, se, se, nyt tietysti on, on e, toimittajan... E, selostus, mutta Risto Uimonen kirjassaan Tuoreimmassa niinistökirjassaan Sauli Niinistö, suomalaisten presidentti, joka ilmestyi viime vuoden syksyllä, niin kertoo tällaisen tarinan siitä, miten juuri ennen presidentin vaaleja vuonna 2012, siis tammikuussa vuonna 2012, niin Sauli Niinistö jossain, jossain pien, pienen piirin keskustelussa vai oliko, se oli haastattelu, anteeksi, se oli, se oli, se oli, haastattelu, joka julkaistiin, niin, niin ilmoitti yksiselitteisesti, että hänen presidenttikaudellaan Suomi ei liity NATOon. Hän oli siihen saakka julkisesti esiintynyt NATO-jäsenyyden kannattajana, joka oli kokoomuksen kanta, mutta hän silloin muutti sen kannan syystä, joita voimme vain arvailla. Ja tuntui pitäneen siitä, siitä kannasta hyvin tiiviisti kiinni. Mm. Itse asiassa sanoisin noin joulukuuhun 21 saakka. Mm. kyllä. Niin, niin sitten muutti nato vasta siinä vaiheessa, kun, kun Venäjä hyökkäsi Ukraina ja kansalaisten näkökulma NATOon muuttui. Niin vaikka et tästä virhesanasta pidäkään, niin oliko tämä häneltä virhe? No omasta mielestäni meidän olisi pitänyt liittyä NATOon paljon aikaisemmin. muotoilen sen näin. Ja se olisi ollut mahdollista ja tarkoituksenmukaista. Tietenkin eh, täytyy sanoa, että... Niin, niin vastaa tähän siten, että, että kun tavallaan NATOon liittymiseen tarvitaan se kansan enemmistön, enemmistön mandaatti. että hän presidenttinä pysty tavallaan itse päättämään, jos kansa on NATO ja se nyt vastaan. No näinhän se on ja hän, hän, hänhän, sanoo, sanoo jossain vaiheessa, että, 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 minun pitäisi muuttaa oma kantani, mutta sen lisäksi myös kansalaisten ö, kanta NATO-jäsenyyteen, joka tietysti kertoo siitä, että hän, hän ei ollut NATO-jäsenyyden kannattaja aikaisemmin. Ö, mutta, Silloin aikaisemmassa tilanteessa mielestäni oli aivan selvää, ja tämä näkyy myös useissa mielipidetiedusteluissa, että kansalaisten näkemykset olisivat olleet hyvin toisenlaisia, jos poliittinen johto olisi julkisesti todennut, että meidän on syytä liittyä NATOon. Mutta tietenkin tässä tämä asia ei ole mitenkään yksinkertainen, mitenkään vähättele tämän, tämän ongelman mittasuhteita, koska Sellaista prosessia ei olisi pitänyt käynnistää, joka olisi epäonnistunut. Silloin Suomen, Suomen turvallisuus olisi vakavasti vaarantunut. Mm. Eli, eli olisi pitänyt varmistaa se, että, että Suomesta todella olisi tullut aika nopeassa tahdissa Naton jäsen, jos, jos olisimme käynnistäneet NATO-jäsenyysprosessin aikaisemmin. No, mitään sataprosenttista varmuutta tällaisen jäsenyyshankkeen onnistumisestahan ei etukäteen voi olla. Senhän me näimme nyt, kun, kun jätimme samanaikaisesti samana päivänä Ruotsin kanssa jäsenyyshakemukset kesäkuussa 2022, niin Suomen jäsenyyden ratifiointi Naton jäsenmaiden keskuudessa Unkarin ja Turkin takia venyi viime vuoden huhtikuun alkuun – Ruotsin, Ruotsin ratifiointi kesti vielä vuoden pidempään, eli tällaisia ongelmia kylläkin olisi saattanut milloin tahansa esiintyä, mutta siitä huolimatta en nyt osaa sanoa, miten se olisi vaikuttanut laajemmin kansainväliseen tilanteeseen ja aivan erityisesti Venäjän käytökseen. Mutta se olisi ollut hyvin tärkeä signaali Pohjois-Euroopan turvallisuuden kannalta, jos Suomi ja Ruotsi olisivat liittyneet. Siis se toinen komplisoiva tekijä tai yksi monista komplisoivista tekijöistä tässä aikaisemman liittymän ajatuksessa on tietysti Ruotsi, koska on ihan selvää, että Suomen ja Ruotsin yhtäaikainen liittyminen oli mitä suurimmassa määrin Suomen intressissä siinä missä se oli myös Ruotsin intressissä. Mm. Eli meidän olisi pitänyt kyetä vakuuttamaan paitsi Suomen poliittinen eliitti ja Suomen, Su Suomen kansalaiset, niin myös ruotsalaiset siitä, erityisesti Ruots ruotsin sosiedemokraatit, joka olisi tietysti ollut mittava tehtävä, mutta, mutta ei, en pidä sitä mitenkään mahdottomana. No mentiinkö me nyt sitten, kun nyt ollaan kuitenkin Natossa, niin mentiinkö me sinne NATO jotenkin väärää aikaa väärällä tavalla, että mitä se olisi auttanut, että me oltaisiin sinne aikaisemmin? No, se, se olisi voinut vaikuttaa turvallisuustilanteen kehit, kehittymiseen. Nato olisi signaloinut hyvin vahvasti sitä, että, että se, se ikään kuin sen sotilaallinen kyky Pohjois-Euroopassa vahvistuu ja tämä, tämä Naton deterenssivaikutus, eli se ennaltaehkäisevä vaikutus, konflikteja, avointa sotilaallista konfliktia ennaltaehkäisevä vaikutus olisi toiminut jo aikaisemmin. Mutta, mutta, tietenkin tämä on ihan, siis tämä on lähinnä akateemista keskustelua jälkikäteen, eikä, eikä ei, ei siitä pidä niin tehdä mitenkään elämää suurempaa kysymystä. Se, että olemme nyt liittyneet, liityimme, liityimme ö, otolliseen aikaan tilanteessa, jossa meidän oli ehdottomasti syytä liittyä. Kansalaisten mielipide viime kädessä ratkaisi sen. Venäjän ö, hyökkäys Ukrainaan, provosoimaton hy ja laiton hyökkäys Ukrainaan ö, helmikuun lopulla 2022, ikään kuin poisti suomut silmiltä ja, ja ö, maskit putosivat, naamiot putosivat ja niin edespäin. Kansalaismielipide muuttui hyvin nopeasti ja ohjasi sitten myös poliitikkojen näkemyksiä. Mm. Ehdotat tuossa kirjassa se, että presidentin valtuuksia pitäisi selvästi kaventaa ja ehdotatte, että hän ei johtaisi enää ollenkaan ulkopolitiikkaa. Niin, minkä takia näin? No, mielestäni tärkein, tärkein asia siinä on oikeastaan kaksi puolta. Ensinnäkin, jos Suomi haluaa olla parlamentaarinen demokratia, niin silloin asioiden pitäisi hoitua niin, että Suomessa niin kuin muissakin länsimaissa demokratioissa tai eurooppalaisissa demokratioissa, päällimmäisenä tietysti muut Pohjoismaat, mutta jos katsotaan laajemmin EU-Eurooppaa, niin tämähän on se ylivoimaisesti tavallisin malli, jossa politiikkaa kaikilla sektoreilla, myös ulko- ja turvallisuuspolitiikan osalta, hoitaa pääministerin johtama hallitus, joka on parlamentaarisessa vastuussa edus eduskunnalle tai, tai parlamentille. Ja näinhän nyt ei ole, että meillä on, on tällainen ikään kuin puolitiehen jäänyt perustuslakiuudistus, jossa sitten on tämä kuuluisa lausahdus, että ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa. Mitä tarkoittaa johtaminen tarkalleen ottaen ja mitä yhteistoiminta siitä kumpa, kummassakin suhteessa on erilaisia tulkintoja tästä perustuslain määräyksestä. Ja nyt kun olemme liittyneet NATOon, niin tämä ongelma itse asiassa äh, niin vaikeutuu tai, tai pahenee siinä mielessä, että kun pääministeri edustaa Suomea Eurooppa-neuvostossa, eli EUn ylimpien johtajien huippukokouksessa, niin nyt presidentti Niinistö otti, otti hyvin yksiselitteisen kannan siihen, että tietenkin tasavallan presidentti edustaa Suomea Naton huippukokouksissa. Minusta tämä ei, se ei kumpua perustuslaista, vaan perustuslain tulkinnasta, tällaista niinistöläistä tulkinnasta. Eli, eli niinistö venytti tätä perustuslain kirjoitta. niin, a, Aivan se lähtee siitä, että, että siitä ajatuksesta, että kaikki muu ulkopolitiikka, paitsi EUn yhteinen ulko- ja jota EUssa hoidetaan, kuuluisi presidentille. Ja tähänkään ei mielestäni löydy perusslaista perusteita. Mutta mitä se haittaa sitten, jos esimerkiksi meillä on, meillä on heikkoja hallituksia, heikkoja pääministereitä tai niillä on kiireitä sisäpolitiikan kanssa, että siinä on myöskin se presidentti mukana? Totta kai voidaan ajatella näin, että presidentti on tällainen lisäresurssi. En mitenkään kiistä sitä. Mutta silloin vastakysymykseni on, että miten hän nämä muut parlamentaariset demokratiat tulevat toimeen? Miten pärjää Ruotsin pääministerit? Norjan pääministeri, Saksan liittokansleri, Italian pääministeri. Ranska on yksi harvoista selvistä poikkeuksista, jossa on vahva presidentti, jonka, jonka valtaoikeudet menevät hyvin paljon pidemmälle kuin, kuin missään, missään, esimerkiksi Suomessa tai, tai muissa maissa, joissa presidentillä on vähänkään valtaa. Vähänkään mikä valta. se on se konkreettinen haitta, joka tästä mallista... No, Se, se, se kaikkein konkreettisin haitta on se, että, että Pääministeri toimiessaan Eurooppa-neuvostossa ei ole täysivaltainen toimija, vaan hänen täytyy konsultoida presidentin kanssa. Ja taas sitten presidentti Naton huippukokouksessa toimiessaan ei ole täysivaltainen toimija, koska kaikki ne päätökset, jotka siellä tehdään, niin ne edellyttävät hallituksen toimia, budjettipäätöksiä ja muita tällaisia. Eli Eli jos ajatellaan, että miten Suomen johtajat verkottuvat tässä eurooppalaisessa kuviossa sekä Natossa että EUssa, niin tämä on niin kuin hienosti voitaisiin sanoa, suboptimaalinen, eli huomattavasti vähemmän tyydyttävä ratkaisu kuin se, että meillä olisi selkeä parlamentaarinen ulko- ja turvallisuuspoliittinen johtamisjärjestelmä, joka mielestäni olisi nimenomaan Suomen oman turvallisuuden kannalta tärkeä. Totta kai tässä on kysymys myös poliittisesta kulttuurista ja siitä, miten ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa ylipäätänsä tässä poliittisessa eliitissä harrastetaan. Meillähän on ollut hallitus sen jälkeen, jossa pääministerit ovat aika heikosti ikään kuin perehtyneet ulkopolitiikkaan jotka aika heikosti verkottuneet kansainvälisesti ja jättäneet vapaaehtoisesti paljon tilaa presidentille. Ja silloin syntyy ikään kuin, on ikään kuin tämmöinen jatkumo. Kekkosen ja Koiviston perintö jatkuu hyvin vahvasti, vaikka perustuslaki on muuttunut jyrkästi sen jälkeen. Ja, se ei ole mielestäni erityisen tervettä. Itse en, en lainkaan ymmärrä sitä argumenttia, että, että pääministerillä ei olisi aikaa, koska, koska sehän kysymys on, on niistä järjestelyistä, joilla tämä hoidetaan. Ja kysymys on siitä, miten valtioneuvosto, tämmöisenä ö, kollegiona lopulta toimii käytännössä, mm. niin, niin pystytään tekemään muissa parlamentaarissa demokratioissa, niin, niin en – en näe, että miksi, miksi sitä ei voitaisi tehdä Suomessa. Sitten on sellainen argumentti, jonka vielä haluan nostaa esiin, on, on se, että sanotaan, että, että Venäjän johdon kanssa täytyy olla tekemisissä vahva poliittinen johtaja, yksi henkilö. Ja, ja että, että tämmöinen niin kuudeksi vuodeksi valittava presidentti edustaa jatkuvuutta, joka sitten kykenisi hoitamaan suhteita Venäjän johdon kanssa. Tämä, tämä on tämmöinen mielestäni täysin nostalginen ja, ja siis menneisyydestä kumpuava harhaluulo. Venäjän johto on sujuvasti tekemisissä, Venäjän presidentti on sujuvasti tekemisissä kaikkien niiden eurooppalaisten pääministerien kanssa, jolla on todellista poliittista valtaa. Siitä ei ole kysymys. Tietenkin tällä hetkellä meillä on hyvin poikkeuksellinen tilanne, joka todennäköisesti tulee jatkumaan vähintään, vähintään nyt alkaneen presidentti Stubbin ensimmäisen presidenttikauden ajan, eli, eli kuusi vuotta. En, en, en näe tämän kauden aikana kovin paljon odotettavissa olevaa muutosta siinä suhteessa, että Venäjä pysyy hyvin hankalana partnerina vaikka Ukrainan sota saataisiinkin loppumaan. Ja Mitä sitten vielä, jos, jos presidentti Donald Trumpista tulee syksyllä Yhdysvaltain presidentti, niin tuota, miten se vaikuttaa NATOon ja, ja ylipäätänsä Euroopan turvallisuuteen? No, sitähän me emme tiedä. Eh, sitähän täytyy pitää, eh, jos ei todennäköisenä, niin kuitenkin täysin mahdollisena, että Trump valitaan. Se, se täytyy hyväksyä tällaisena faktana. Mutta jos, eh, jos Trumpin ensimmäinen kausi eh, otetaan ikään kuin niin kuin lähtökohdaksi ja katsotaan, mitä silloin tapahtui, niin, niin ne seuraamukset nimenomaan Naton kannalta ei välttämättä ole niin dramaattisia kuin miltä ne pahimmillaan, pahimmissa arvioissa näyttävät. Mutta siitä huolimatta totta kai meidän täytyy olla varautuneita kaikkiin mahdollisiin skenaarioihin, myös siihen, että, että Trump ottaa vahvasti etäisyyttä Natoon tai, tai, tai Yhdysvaltain läsnäoloon Euroopassa ja sen myötävaikutukseen Euroopan turvallisuuteen, joka on kuitenkin se ikään kuin se kivijalka, jonka varassa NATO ja Naton tarjoama artikla 5 mukainen kollektiivinen puolustus nojaa. Mutta siinäkin tapauksessa, että Trumpia ei valittaisi, niin meidän pitäisi selkeästi ikään kuin ottaa, ottaa askeleita siihen suuntaan, että eurooppalaiset Natomaat ottavat paljon vahvemman roolin Natossa. Se ei tarkoita tällaista eurooppalaista pilaria eikä, eikä eurooppalaista Natoa, koska, koska meillä on kaikki syy pitää Yhdysvallat täysin niin avoimesti – kiinteästi. – Ei mitään tämmöistä Macronin joo, ei, ei, Joo, ei mitään, joo ei mitään sellaista ikään kuin linnottautumista Euroop eurooppalaisten maiden keskuuteen, vaan, vaan, vaan nimenomaan se tarkoittaisi siis ensinnäkin puolustusmenojen nostamista riittävälle tasolle, nyt kun tiedämme, miten Venäjä käyttäytyy, ja sitten puolustusjärjestelmien ja puolustusteollisuuden nostamista sellaiselle tasolle, jolla sen pitäisi olla. Nyt siis 90-luvulta lähtien niin keskeiset NATO-maat ja myös, myös monet muut maat, meillä on naapurissa Ruotsi, hyvä esimerkki siitä, ovat ajaneet puolustustaan alas. Puolustusjärjestelyitä on kevennetty. Asevoimien vahvuuksia, miesvahvuuksia, henkilövahvuuksia on, on supistettu. Ruotsi luopui ö, ö, asevelvollisuusjärjestelmästä ja niin edespäin. Haluttiin keskittyä kansainväliseen kriisihallintaan, mutta samalla hyötyä siitä taloudellisesti. Ja, ja Näin ollen puolustusmenoja laskettiin ja sitten kun näin tapahtui, niin puolustusteollisuus on vähitellen mennyt alamäkeä ja rapautunut. Ja se näkyy nyt, kun Ukraina tarvitsisi kipeästi ammuksia esimerkiksi, niin aivan tämmöinen yksinkertainen perusasia, tykistöammukset, niin, niin Eurooppa ei kykene tuottamaan niitä. Ja, ja asioihin tulee kiinnittää vakavaa huomiota kaikissa mahdollisissa kehitysvaihtoehdoissa ja mm. siihen ei mielestäni, niin kuin, meidän ei tarvitse kytätä sitä, mitä Yhdysvaltain presidentinvaaleissa tapahtuu, vaan – vaan, vaan, lähteä siitä, että e e eurooppalaisten NATO-maiden täytyy, täytyy, ryhdistäytyä ja suhtautua omaan puolustuksensa huomattavasti nykyistä vakavammin. Ja siitä seuraa monia hyviä asioita koko NATOn kannalta ja silloin myös tämä ikään kuin tämä, ne, riskit, ne riskit, jotka liittyvät esimerkiksi Trumpin valintaan, niin olisivat paljon paremmin hallittavissa. Hyvä. Hannu Imanen, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitoksia. Ja kiitos taas kerran katsojille. Me nähdään jälleen ensi viikon torstaina. Moikka!